Markus Grönholm ei jarruttele, 3 pohja-aikaa tulee iltapäivän pätkillä, vaikka nyt ei tarvitsisi enää ihan täysillä puristaa. Fordin tietokonedatasta muuten selviää, että Grönholm ajaa tässä Ounin pohjan läntisellä puoliskolla kuutosvaihteella kaasupohjassa peräti 46 sekuntia. Tällaista temppua ei kukaan ole koskaan ennen ainakaan Fordilla tehnyt, ja juuri tässä kyydissä siis olemme nyt. Täys 100. Nyppy vasenneri ehkä helppo, ja nyppy oikein täys. Kerrotaan vielä kaasupohjassa 46 sekuntia. Välillä Grönholm vain vähän sitoo jarrulla, mutta oikea jalka siis, se on suorana koko ajan ja keskinopeus tällä pätkällä 171 kilometriä tunnissa. Helppo yli pitkän nypyn 8. Ja vasen eri helppo sisältä 100. Ja vasen täys yli nypyn. Oikeri jouhe yli nypy, kivi sisällä ahdas, paha ei sisälle. Ja nyppy oikein täys.